Ei pääse kiekkoon. Mutta Mäkelä pääsee ja tuo kiekko alueelle. Flink laukoo. Hieno laukaus Markku Flinkiltä! Ja Nokialaiset johtavat aivan yläkulmaan. Laittaa joukkueen kapteeni Markku Flink kiekon. Ja näin ajassa 13.00. Pyry ottaa Markku Flinkin hienon laukauksella 1-0 johdon kanssa. Ja tämä on Pyrylle hyvin tärkeä maali. Varmasti Jossi tulee tästäkin kahta kovempana tänään otteluun. Laukaus viivasta pomppii, mutta Pajuja selvittää. Siellä on Metsäseltä lähtenyt maski pois päästä ja Levenen laittaa oikeutetusti pelin poikki. Turvallisuussyistä. Näin Topi Salmela lähtee nostamaan, pääsee ensimmäistä ohi. Topi Salmela keski Pyryn toisen maalin. Sieltä tulee laukaus ja kyllä! Valtteri Mäkiviinikka vie Pyryä 2-0 johtoon. Hienosti pelasi Pyryn nelosketju tässä tilanteessa ja ajassa 14.59 ottelu on tilanteessa 2-0. Läpiaissa on Björkpakka, ei vaan läpi pääse ja Metsänen hoitaa tämän. Siellä nyt väkiparta ja Björkpakka painii niin, että maalikin lähtee paikalta ja Levänen heittää nämä herrat tästä jäähyvaition puolelle hieman kylmenemään. Ensimmäisen erän verto, niin todella hyvä tämä Pyryn aloitus. Sitä pääsee kyllä selvemminkin reipaan. Hyvän aikaa. Sieltä tulee Pajuoja, laittaa kiekko maalille ja pomppii ja nyt menetti Tammi Mailan. Sitä pitäisi nyt Hunters-kenttäpelaajan antaa Maila maalivahdilleen, sitä ei kuitenkaan tapahdu. Selimkerei ja laukoo! Valtteri Selimkerei vie Pyryn 3-0. Niko Tammi ilman Mailaa on tässä tilanteessa voimaton ja erä alussa läpiajoen päässyt Selimkerei kuittaa tilanteen nyt ja vie Pyryn 3-0. 11.20 on kellossa ja näin sieltä tuodaan kiekko alueelle ja Huntersin ylivoima lähtee pyörimään. Mäkelä kuitenkin blokkaamassa. Sieltä kiekko viivaan, lähteekö laukaus? Ei ainakaan vielä. Emil Leppäsellä oli paikka laukoa. Björkpakka laukoo ja nyt se on siellä. Hunters tulee 3-1 tässä ottelussa, kun 57 sekuntia on peliaikaa jäljellä. Niko Björkpakka maalin tekijänä ja Eli Pajoja poistuu jäähyaitiosta. Tärkeä maali porvoolaiselle ja nokialaisille se hiljenee ainakin hetkeksi. Pysäyttää miehen siihen. Ja nyt tulee Mäkinen. Nopea Mäkinen laittaa kiekon Niemelle ja laittaa tämän Kalliosalolle. Ja hieno paikka! Jesse Kalliosalo! Loistava lauka, loistava hyökkäys kakkosketjulta siinä. Kaikki kolme hienosti mukana tässä tilanteessa ja Pyry siirtyy 4-1. Ei mahtunut mitään Tammi tuolle Kalliosalon laukaukselle, joka lähtee tolpan kautta maalin perkoille. Hoitaa hyvin tuon tilanteen ja painilaisella paikka purkaa, sen tekeekin varmasti ja se on määrämittainen. Österman ottaa kiekon siniviivalla. Ja nyt on Pyry pelataviin. Oksa, Lehtonen, mitä tekee Oksa? Tää Lehtoselle ja peli 5-1. Siinä on Niko Tammi voimaton, kun Lauri Oksa siirtää kiekon Lehtoselle ja hänellä helppo työ laittaa Pyryä 5-1. Nyt viedään Huntersia. Melkinen puikkelehtii, laukoo. Ja Metsänen ottaa helpot pois ja antaa hieman sinne kilpeä perään ja pientä poikapainia playoff-tyyli, ei niin pientäkään enää vaan. Siellä on kaksi tai kolmekin tanssiparia jo vanhojen tanssien merkeissä ja Leväsellä on käsi pystyssä. Mäkelä. Laittaa toiselle puolelle Painilaiselle, aika vaarallinen syöttö. Juha Painilainen hoitaa tämän ja Ville Lehtonen laittaa Ossi Pelliselle. Pellinen laukoo ja Juha Painilainen 6-1 tilanne. Uskotteko kotona? Tilanne on jo 6-1, kun Nokian Pyry antaa Porvoo Huntersille isän kädestä. Ja Ossi Pellisen laukauksesta Juha Painilainen pääsee laittamaan pelin jo, kuten todettua, 6-1 tilanteeseen. Painilainen taistelee siinä. Nyt Porvalla paikka purkaa, sitä saa tehtyä Kalliosalo. Jesse Kalliosalo laittaa Niemelle. Jesse Painilainen ja upeakin upeampi maali. Jesse Kalliosalo laittaa Aleksi Niemelle ja tämä löytää vielä toista nurkata. Juha Painilaisen, se on klap, klap, klap ja tilanne 7-1. Pyry rankaisee ylivoimalla. Kun Kukkosen rankaisut olisi ollut tänään 18 sekuntia äärellä, mutta näin vaan ei Porvoon puolustus kestää. Ja Nokia! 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 Nokia!